9. Ari Nieminen, Vakka-Suomen urheiluautoilijat, laaturenkaat Saappi. 111. Riku Suhonen, Lempäälä urheiluautoilija, Team Etupelto ja Opel. Ja Hongisto, Nieminen, puntit muuttuvat ja sitten on tulossa Piekkalaa, kumppaneita. Hongisto kärjestä ja Suhosen Riku saa juonesta kiinni ja nyt on vähän pitempää halkoa laitettu uunin pohjalle. Riku nousee kolmospaikalle. Pulkkinen hän ottaa nelospaikan haltuunsa, on LV-jäsentaja Rantasalmelta. Peltuote-osakeyhtiö Neste Rantasalmi. Ravintola Rinssi Eversti, LV Hapro, YSS Kurki-osakeyhtiö ovat Roopet tukijoina. Tykkää Roope täällä Reiskarahinoissa olla. Joka vuosi on mukana, näinhän se on. Ja muistelen tuossa, että on myöskin ollut aikoinaan ihan tuossa C-finaaleissa mukana. Suhonen kolmantena, edelleen nelospaikalla on Pulkkinen. Kärjessä on Hongisto, Piekkala on kakkospaikalla. Ja sitten on vielä viimeinen pari lausumatta, eli tässä vaiheessa Niemisen Tomihan on 7 paikalla ja Niemisen Ari on Kuutsivenen kuljettaja ammatiltaan ja nousee nyt pykälää ylemmäksi. Hän on 5. paikalla, parantamisen varaa on, kun menestystaudellaan 53 vuotta on ikää, kotipaikka Kalanti, vapaa-palokunta, touhu ja satunnaisesti jokkistelua. Rakkaan vaimon järjestämät loputtomat kotihommat ja näiltä kun aikaa jää paikallisen huoltamon baarissa seurustelu. Siinä on Arin harrastukset. Piekkala, Hongisto kärjessä on yrittäjä Alastarolta. Transport Hosikekkonen urakointi Iso Tuovola, Loimaan Pesula Oy. Voimavaraosa pörssiosakeyhtiö, Turku Steel-osakeyhtiö, Hanhjoen korjauspaja, Ylitornion sähkö, Allu Tume, Nipa ja kotijoukot. Menestys olisiko tulossa toivottavasti, ei kyllä taida Hondalla tullaan merkannut, näin on nyt taitaa tulla kun ajaa Opelilla.